ihaili tätä ystävänsä Joosef Weedlin melodiaa niin suuresti, että otti sen juuri kuulemamme klarinettitrionsa kolmannen osan teemaksi. Beethoven muokkasi 9 variaation kuuluessa kepeästä kuplitista omanlaisen kokonaisuuden. Vakavan, kujeilevan, uhmakkaan, unelmoivan ja loistavan, eli juuri sopivaan elämän musiikkia. Kuulimme tämän teoksen Anni Björkin, Eero Forsténin ja Kari Syvänniemen esityksenä konsertin hallitusnumerona. Kerrotaanpas lyhyesti nenäpäivän perusajatus. Nenäpäivää vietetään, jotta jokaisella maailman lapsella olisi mahdollisuus hyvään ja turvattuun elämään. Nenäpäivän lahjoitusten avulla yhä useampi lapsi pääsee kouluun, saa riittävästi ravintoa, rokotetaan tappavien tautien ehkäisemiseksi ja kasvaa turvatummassa ympäristössä. Seuraavaksi kuultava laulu Oodi ilolle on osa Beethovenin 9. sinfoniaa. Laulu on nykyään Euroopan unionin tunnushymni ja siinä kerrotaan eurooppalaisten kansojen välisestä tasa-arvosta, ilosta ja ystävyydestä. Laulun teksti on alun perin saksankielinen, mutta siitä on tehty myös monia suomennoksia. Beethovenin syntymästä tulee muuten joulukuussa kuluneeksi 250 vuotta. Oodin ilolle esittää Kerava musiikkiopiston lauluryhmä ja pianossa on Inari Kerkenen. Thank you.
mitään osaa. Pianossa kärsivät. Thank you.
Piazzolla on kehittynyt tango nuevo, sekoitti perinteiseen argentinalaiseen tangoon elementtejä erityisesti jatsista ja taidemusiikista. Yksi Piazzollan tunnetuimmista tangoista on Oblivion, joka hän sävelsi vuonna 1982. Sen esittävät Emilia Kokkonen kuilussa, Matias Pelo harjoitissa ja Pinja Lukkonen pianossa. Thank you.
oli italialainen säveltäjä, viulisti, mandoliinisti ja kappelimestari. Hänen kuuluisin sävellyksensä on Tsardas noin vuodelta 1904. Tänään kuulemme sen harmonikalla Sergei Rebinin esittämä. Thank you.
parhaaksi lauluksi vuonna 2001 yhdysvaltalaisten musiikkiyhtiöiden järjestämässä äänestyksessä. American Film Institute valitsi sen vuonna 2004 kaikkien aikojen parhaaksi elokuvakappaleeksi. Tänään kappale kuullaan Kalevi Ahon sovittamana kolme viulun trioon. Triossa soittavat Tiina Ahoerola, Kerttu Kokkonen ja Vente Kinnunen.
tuella keinoja ja taitoja muuttamaan. 10 eurolla saadaan pieni kasvimaan 4 kotitaloudelle. 10 eurolla voidaan myös saada siemeniä ja työkaluja kasvimaan perustamiseen. 20 eurolla saadaan ravintoa kuukaudeksi köyhän perheelle. Vaivaipolkka on yksi tunnetuimmista Lasse Vihlajamon kappaleista. Kappale on paljon soitettu useissa harmonikkakilpailuissa, kuten esimerkiksi Kultainen harmonikka. Peppi Innanmaa ja Sergei Röpin tulevat esittämään tämän kolkan.
Kristolle, että hän pyysi minua laulamaan tätä kappaletta. Sitä ei tuossa spiikissä mainittu. Sail on, sail again.